Kerro vielä Etu, millaisia suunnitelmia sulla ensi kaudeksi on tuolla Yhdysvalloissa? No ensi kaudeksi mä oon yrittämässä tuonne Madison Capitalsiin mennä pelaa sinne USHL. Se on nyt mun kohde ensi kaudeksi. Et mulla on pari muuta tuonne NHL-jengiä, ketä on vähän sanonut mulle, että jos ei ihan hyvin mene siellä, niin ne haluaisivat mennä sinne pelaa. Mutta se on kyllä mun tähden nyt, että menen sinne Madisoniin pelaa USHL ensi kaudeksi. Tuossa puhuttiin noista vahvuuksista pelaajana. Mitä sä luulet, että sä tuot tähän joukkueeseen tulevassa harjoitusturnauksessa? No kyllä mä varmaan tuon eniten vaan hyvää energiaa, että mä oon aika semmoinen positiivinen ihminen, että vaikka jos joku on vähän alhaa, niin mä pystyn saamaan ne vähän nousemaan ja mä tuon hyvin energiaa tähän jäälle, että se on varmaan kaikki mitä mä osaan nyt sanoa. Kyllä mun unelma onkin päästä NHL, mutta kyllä mä haluan itse yliopistoon päästä pelaamaan eka. Kyllä mä haluan saada hyvän koulutuksen ja kuitenkin pelaa lätkää samalla.